Joo, elikkäs tässä on mun pieni DVD-kokoelma. Tää oli semmonen leffa, että tästä mä en tajunnut mitään. Annan 2 pojoo. Tää oli hyvä leffa. Tosi hyvä, annan 5 pojoo. Tääkin oli ihan jees tää leffa. 4,5 pojoo. Tää kanssa ihan katsottava. Ihan katsottava. Mafiaveljet vuodelta 90. Ihan katsottava elokuva. Suosittelen. Tää oli vähän semmonen kauhun tyylinen, mutta tääkin oli ihan katsottava elokuva kyllä. Pormestari Al Pacino. Ihan katsottava elokuva, jos tykkää Al Pacinosta. Marilyn Monroe. Ihan katsottava leffa, miltäs vuodelta tää on. Ei tossa nyt näy, mutta ihan jees. Elokuva Usva. Tää on se tuoreempi versio. Ihan katsottava elokuva. Tää oli ihan vuodelta, onks tää nyt 01? Sinänsä ihan kerran katsottava elokuva. Tää on klassikko tää elokuva. Vuodelta 69. Ihan asiallinen, tosi tapahtumiin perustuva elokuva. Siinä on Johnny Depp ja Al Pacino. Tää on ihan hyvä elokuva. Suosittelen katsottavaksi. Tääkin oli ihan tämmönen kauhuelokuva ja ihan katsottava. Semmoset 4 pojoo voin antaa. Tom Cruise ja Viimeinen samurai. Ihan katsottava elokuva. Annan 5 pojoa. Onpas niitä vielä paljon. Toi oli nyt semmonen vähän niukin naukin katsottava elokuva. Aika huono kuvanlaatu oli tässä elokuvassa kun katsoin. Anthony Hopkins vuodelta 78. Ihan katsottava klassikko. Suosittelen. Yölento vuodelta 2005. Ihan katsottava. Tää on tämmönen thrilleri. Se oli kertokoulusta ja niin poispäin. Ihan katsottava. Tää eka osa on ihan katsottava. Sitten alkaa mennä alamäkeen noillakin mun mielestä. 2012. Ihan hyvät tehosteet ja lavastukset ja ihan pitää mukana katsoja, että ihan suositeltava elokuva 2012 eli ensi vuonna. Aika hullun myllyä. Kauhuelokuvaa, tässä on tämmönen. Ihan asiallinen elokuva. Tää on tää Maailman laidalla. Onks tää nyt 3?
vähän mun mielestä alkoi mennä alamäkeen tää sarja. Elokuva. Suuri gangsterisota, onko tää nyt vuodelta 2004. Kestää semmonen 4 tuntia. Aika pitkästyttävä ja vähän menee yli tossa mun mielestä. Suljettu saari, Leonardo DiCaprio, vähän meni mun mielestä yli tääkin elokuva, että se siitä. Puhallettu 60 sekunnissa. Tämmönen autoelokuva. Jos tykkää autoelokuvista, niin ihan hyvä elokuva vuodelta 2000. Intohimon tuulet, siinä on Brad Pitt, Anthony Hopkins plus muut. Vuodelta 1994. Ihan katsottava elokuva, annan kyllä sen 5 pojoa tästä. Tässä on tämmönen pieni kauhuelokuva. Ihan katsottava. 3 pojoa. Titanic vuodelta 1997, varmasti jokainen nähnyt. Ihan katsottava elokuva, 11 Oscarin voittaja. Hyvä elokuva, täytyy myöntää. Krokotiilielokuva vuodelta, mikäs tää nyt oli? 2007. Tosi hyvä elokuva, tykkään. Maailmojen sota, Tom Cruise 2005. Ihan katsottava elokuva. 5 pojoa voin antaa sille. Vitsi, näitä on paljon taas. Tää on kauhuelokuva. Onks tää nyt 2010. Hulluus on tarttuvaa. Ihan katsottava elokuva, jos haluaa katsoa kauhuelokuvaa. Robin Hood vuodelta 1992. Kevin Costner. Ihan asiallinen elokuva. Mun mielestä se uusi on parempi. Tossa on tää Ost. Tää on tää 2. Mun mielestä se 1 oli parempi. Tässä vähän katoo tää juttu. Tässä 2. tää. Leonardo DiCaprio vuodelta 06. Jack Nicholson. Ihan tommonen. Ihan hyvä elokuva. Jurassic Park. 90-luvun alussa. Onks tää nyt? Tää on mun mielestä se 2. vuodelta 1997. Ihan katsottava elokuva. Sitten vähän tämmöstä tuoreempaa suomalaista Sauna. Mun mielestä oli ihan onneton. Älkää ostako. Kattoko. En pitänyt. Suuri joukkoteurastus. Nää näitä sotaelokuvia. Jos joku tykkää, niin ihan katsottava elokuva. Vampyyrit. Tää oli semmonen aika niin sanotusti aika ankee. Veti mielen tyhjäksi. Endikan. Anaconda. Se oli semmonen, että vähän juttu alkoi loppua tässä elokuvassa. Jännitys meni jo siinä puolessa välissä. Veritimantti vuodelta 2006. Joo. Hyvä elokuva, suosittelen katsottavaksi. Maverick vuodelta 1994. Se kertoo siitä pokerista ja villistä lännestä. Ihan suotava komedia, lännen elokuva. Robert De Niro vuodelta 1993. Tää oli hyvä elokuva. Ihan asiallinen, tykkäsin. Siinä vähän autoelokuvaa. Tuning. Vuodelta oliks tää 07? Ei, tää on 06. Ihan katsottava.
Sitten vähän Clint Eastwoodia. Tää oli nyt, no tää ei ollut ehkä mun mielestä niin hyvä tää, mutta ihan katsottava. Kauhuelokuva. Tää oli vähän semmonen, että älkää ostako, en tykännyt yhtään, ainakaan minä. Tää on niitä klassikko kauhuelokuvia vuodelta 1994. Tää on ehkä, tykkään ihan hyvin tästä elokuvasta. Oho. DVD-pino. Tässä on kauhuelokuva vuodelta 2010, Lapset. Ihan katsottava elokuva. Siinä Marilyn Monroe. Tää on ehkä paras elokuva Marilyn Monroen elokuvista mun mielestä vuodelta 59. Tiukat paikat. Casino Royale vuodelta 2006. Tää on ihan hyvä elokuva. Ei ehkä niin bondimainen mitä on tottunut. Texasin moottorisaaremurhaaja vuodelta 2006. Olikohan tää? Joo, K18. Ihan katsottava. Alligaattori vuodelta 80. Tehosteet oli jo niin huonot, että en oikein digannut. Kauhuelokuva vuodelta 2005. En digannut tästäkään. Tää oli hyvä. Perustuu tositapahtumiin oleva kauhuelokuva. Ihan jännä elokuva. Kuolleiden valtakunta. Ihan klassikko, katsottava. Ihan jees. Parfyymi. Ihan katsottava thrillerikauhuelokuva. Ihan katsottava. Viimeinen Mohikaani vuodelta 1992. Ihan hyvä elokuva. Tykkäsin. Vitsi, niitä on vielä paljon. Shaft vuodelta, olisiko tää 74? Ei, tää on 73. Ihan katsottava elokuva, annan 4 pojoa. Maailman kauneimmat valitut palat. Ihan jee, mut valitut palat on aina valitut palat, samoin tossa. Hopea luoti, onks tää nyt vuodet 85? Kauhutyylinen elokuva, ihan katsottava. Pahat pojat vuodelta 2003, hyvä elokuva, 5 pojoa. American Gangster vuodelta 2006, katsottava elokuva, suosittelen, 5 pojoa. Kreikkalainen naimakauppa vuodelta 2002, ihan katsottava, jos pitää komediasta. Siinä on autoelokuva vuodelta, Hurjapäät elokuvien alkuperäisteos, ihan katsottava, eikä vähän liian niin sanotusti vähän jää junnaamaan. Kummisetä osa 2. No, ne on ne klassikko kummisedät. Ihan 5 pojoa, en voi muuta sanoa. Clint Eastwood ja Ruoska vuodelta 73, katsottavaa, suosittelen. Leonardo DiCaprio, Valheiden verkko, katsottava elokuva, ihan hyvä, tykkäsin, 5 pojoa. Erämaan kutsu vuodelta, olisiko 97, vähän lällyelokuva. Robin Hood vuodelta 2010, tää oli kyllä paras Robin Hood mitä mä oon nähnyt. Suosittelen Robin Hood. Italian westerni Django. Ihan jees elokuva.
Nikita, tää on Lontoosta ostettu. Ihan hyvä elokuva. ...1408 ihan katsottava elokuva thrilleri. Enkelit ja demonit. Da Vinci Code on musta parempi kuin tää, mutta kai kyllä toi oli pakko kattoo. Clint Eastwood, Kourallinen dollareita, ihan hyvä elokuva Clintilta. Leonardo DiCaprion elokuva. Ihan hyvä elokuva. Anthony Hopkins vuodelta 1997 Reunalla. Hyvä elokuva, suosittelen. Kauhuelokuvaa. Tän varmaan moni nähnyt, mutta ihan hyvä kauhuelokuva. Gladiatori. Se on näitä katsottaviin elokuviin kuuluva. Tosta elokuvasta mä en tajunnut mitään, jos ei halua tajuta, tässä kattoo. Jurassic Park 3, onks tää vuodelta 2001, ihan katsottava elokuva. Toikin on ihan katsottava elokuva. Hidalgon on vähän niukin nauki, en oikein digannut. Sitten vähän krokotiilileffaa. Ihan katsottava, pitää jännityksessä. Tosta elokuvasta mä en tajunnut mitään. Ihan onneton. Toi oli ihan aika järkyttävä elokuva, ihan katsottava elokuva. No tästä elokuvasta mä en sit tajunnut oikein mitään, et siitä mä nyt rupeen enempääs kertoa. Elokuva Karhu vuodelta 88, ihan katsottava elokuva. Ikäraja 3. Ihan katsottava perheen elokuva. Tää on sit niitä leffoja, mistä mä en tajunnut mitään, ihan onneton elokuva. Tääkin oli ihan onneton elokuva, en pitänyt sitten yhtään. Mitäköhän tässä on ajatellut, kun tätä on tehty. Al Pacino ja Arpinaama, tää on hyvä elokuva, oikein klassikko. Tää pitää nähdä, jos ei ole nähnyt. Ihan hyvä. Siinä vähän, tää on ihan klassikko länkkäri. 69 olisiko tää? Joo, vuoden 69 elokuva, suosittelen. Valkohammas, perheleffa, ihan jees. Nyt on vielä noin. Rajattu maa, ihan katsottavissa. Harrison Ford. Pankkikeikka, tää oli hyvä leffa, suosittelen. Perustuu tositapahtumiin vuoden 1971 Lontoohon. Ihan hyvä. 28 viikkoa myöhemmin. Tää on se osa 2. Ihan jännä kauhuelokuva. Piti ihan mukana koko ajan. Insomnia, vähän Al Pacinoa. Ihan katsottava elokuva. Anthony Hopkins susimiehenä. Ihan katsottava elokuva. James Bond viimeisin hyvä, ihan katsottavissa oleva elokuva. Mun mielestä se Casino Royale oli parempi kuin tää, mutta mitä sillä nyt on väliä. Ritariässä 80-luvun hittisarja. Ihan hyvä. Aika tuore kauhuelokuva.
suosittelen katsottavaksi. Siinä on vähän pankkielokuvaa vuodelta 2006. Ihan katsottava elokuva, suosittelen. Kevin Costner. Onks tää nyt 2009? No tossa se meni vähän yli, mut ihan katsottava. Klassikko Tappaja Hai. Tää pitää kattoo, se on hyvä. Gomorra. Vähän erilainen tyylinen elokuva, mitä on tottunut, mutta ihan katsottava. Toista elokuvasta mä en tajunnut oikein mitään, mutta eikä se nyt mitään väliä oo. Kauna-elokuva, ihan katsottavissa. Aurinkomyrsky, tosta mä en tajunnut oikein mitään. Aavelaiva, omaperäinen kauhuelokuva, ihan katsottava. 80-luvun kauhuelokuva. Ihan katsottavissa. Tästä elokuvasta mä en ole ikinä tajunnut mitään, mutta ei sillä nyt ole mitään väliä. Siinä taas Ritari jässää. Krokotiilielokuva perustuu tositapahtumiin, ihan katsottava. Tää elokuva on ihan katsottava toimintaelokuva. No tää on se ensimmäinen osa vuodelta 2001. Tää on ihan hyvä, mutta sit meni alamäkeen pahasti. Kauhuelokuva Will Smith. Miltäkään vuodelta tää oli, en tiedä, mutta ihan katsottavissa. Rin Tin Tin 50-luvun lopulta. Ja klassikko. Anthony Hopkins vuodelta 2006. Ihan katsottava elokuva, thrilleri. Tosta nyt jo jonkun verran tajus tästä elokuvasta. No, ihan katsottava elokuva, en voi muuta sanoa. Tästä elokuvasta mä en siitä tajunnut hölkäsen pölähtynyt. En suosittele, että kukaan viittii katsoa meni ihan yli. Kauhuelokuva Skotlannista. Ihmissusielokuva. Sotilaat ynnä muuta juoksee pitkin metsiä. Ihan kerran katsottava elokuva. Toi elokuva mulla on 2 noita. Toi on toi osa 2. Ihan katsottava elokuva. John Wayne. Nää näitä klassikko elokuvia. Ihan jees. Kevin Costner vuodelta 2007. Joo. Ihan hyvä elokuva. Batman. Siitä meni vähän toi juoni mut vähän sekaisin, mutta ihan katsottavissa oleva elokuva. Ihmissusielokuva. Tossa meni se liian taiteelliseksi. Tässä haettiin sitä, että en tajunnut oikein mitään. Kauhuelokuva, aika jännä. Täytyy myöntää. Tää on se osa 2. Päivä, jona maailma pysähtyy, vähän tekemällä tehty ja ei pidä katsojaa niin jännityksessä, mutta kyllä se on ainakin kerran katsottava. Dokumentti 45 minuuttia kertoo Italian mafiasta. Ihan jees dokumentti. No, tästä elokuvasta mä en tainnut paljon mitään, mutta ei sillä nyt niin väliä. Tää on tää Johnny Depp. Tää on tää osa 2.
melkein meni pahasti. Bengalin tiikeri, jee. Bengalin tiikeri, jipii. Valittuu palaa vähän. Aseveljet, en tajunnut mitään tästä elokuvasta. Toi kyllä aika onneton elokuva, vaikka luulee, että se on vähän parempi, mutta huonot tehosteet ei kannata katsoa. Klassikko Lassi, et ihan perhe-elokuvana ja jees. Kummisetä 3 vuodelta 90, ihan hyvä elokuva katsottavissa. Kosto odottaa, tää on ihan klassikko jo 60-luvun lopun lännen elokuvia. Toi nyt oli ihan onneton ostos, kadun sitä vieläkin. Toi on ihan katsottava Nicolas Cagen elokuva. Ihan jees. 30-luvun tositapahtumiin perustuva Johnny Depp pääosissa pankkerosvona. Ihan hyvä elokuva, suosittelen katsottavaksi. Boa vastaan Python. Vähän meni yli tässä elokuvassa, joten en voi antaa yhtäkään pojoa. Kauhuelokuva. Tästäkään mä nyt tajunnut paljon, mutta pitää oikein, mutta kai sekin oli pakko katsoa. Kaukainen maa vuodelta 92. Ihan hyvä elokuva, suosittelen, jos ette ole nähnyt. Johnny Depp, tästä elokuvasta mä en nyt tajunnut paljon mitään, mutta ei kai sillä nyt niin väliä ole. Kuolleiden valtakunta, tää oli kyllä ihan kauhuelokuva isolla koolla. Kauhuelokuva, ihan tai thrilleri, mikä nyt tää luokitellaanks. Ihan pari kertaa katsottavissa. Uhka, elokuva Uhka, tää oli nyt, oliks tää nyt tosi tapahtumiin perustuva. Ihan katsottavissa oleva kauhuelokuva. Tuulen viemään vuodelta 39. 10 Oscarin voittaja. Mä en ole kyllä ikinä kattonut sitä, mutta kuulemma hyvä. Tosi tapahtumiin perustuva. Tyttö kellarissa. En oikein tehnyt tästä elokuvasta mitään. Lassie. Ihan perhe-elokuvaksi ihan hyvä. No, ne oli siinä. En kyllä jaksa toista laatikkoa enää katsoa, kun näitä elokuvia on niin paljon, mutta olihan tossa nyt jo jonkun verran elokuvaa.